taas YouTube. Meikäläinen Suomi pelailee ja mulla on semmoista ilmoitusasia, että jos mä sen 20 subaa täyteen, niin mä oon tässä sen roomsetupin ja sitten jotain mitä te haluatte. Striimiä en nytten voi striimata, koska prossu on vähän tsökköpaska ja hankin myöskin näistä tai seuraavilla prossun ja powerin uuden ja sitten mä rupean tekemään tää video, tulee enemmän live-striimejä sille. Eli ja kannattaa niinkö mutta kumminkin kannattaa tilaamassa äkkiä minun kanavaa ennen kuin se 20 vuotta täyteen. Niin mä lupaan tämä lupaan, tai ehkä lupaan yhdelle sitä tilaista arvon, niin 10 euron pelin Steamista. Jos se Steam, niin kannattaa käydä tekemässä sen, sitten saa sen 10 euron pelin sieltä. Mulla ei ollut muuta ilmoitusta kuin tämmönen. Se oli siinä, että moro.